Ja kannattaa hyödyntää siis tässä vielä, kun pieni tovi on aikaa ennen kuin taas tämä radan kutsuu ja kunnioittaa parhaalla töissä. Kaiken kaikkiaan meillä on siis jäljellä enää välierät, jossa on kaksi lähtöä ja niiden jälkeen sitten on tuo B-finaali, jonka voittaja on päivän kolmanneksi nopein poroja, tai kolmanneksi paras, sanotaanko näin, ja sitten maafinaalissa.